Heippa hei! Nyt olis vuoden ensimmäisen teidän videon vuoro! joo, niin kuin mä olen sanonut, mä jatkan yhä tällä samalla kaverilla. Mulla on sama insertti, mutta, mikäs tämä on? Hän on Hobonichi Mega Weeks. Mega Weeks tarkoittaa siis sitä, että siellä on ihan hirvoton kasa täällä. Muistiinpano sivuja tuolla takaosassa, tai mun kamera meinaa pysyy ollenkaan tässä messissä. Mutta tosiaan tämmönen kotiutu nyt, eli se video, millä mä kerroin mun 2020 plannerit, niin siihen tuli yksi lisäys, ja tää on tosiaan tänään saanut washiteippiä ylleen, ja takaosan laitoin myöskin. Hei, et karkaa mihinkään. Takas, kiitos. Tämän näköinen kaveri. Mä en vielä tiedä, miten paljon tästä on tulossa, mutta siis ehkä jotain nyt ainakin. Mutta, jotta tiedätte, että nyt kaikki asiat ei ole sit aina täällä. Mun piti jotain sanoa, toi paperimurusta toi. Hänellä oli jotkut hyvät tarjoukset siellä, niin mun mies kävi noppaamassa mulle tommosen ja tuli kotiin sen kanssa. Mä olin vaan, what? Mulla oli siis hobo tullut jo uniin. Mutta mennään nyt tähän minun ihanaan hoikkapoikaani. Eli siis TNään. Mulla on Sadie Stickersiltä. Hänellä oli Black Fridayna tosi tosi hyvä diili noista Oops-bägeistä. Ne oli $5 kappale ja niitä sai ostaa niin paljon kuin halus. Ja mä en muista monta arkkiä niissä oli. Niissä tuli kaikissa vähintään yksi iso arkki. Ja sitten siellä tuli... Ja kaikki oli siis foilattu, ja siellä ei ollut mitään ei-foilaamatonta. Sitten siellä tuli iso kasa pikkuarkkeja, ja sitten siellä tuli keskikokoisia. Siis se oli oikeasti $5 pussiksi, se oli kyllä oikeasti tosi ruhtinaallinen. Ja niissä on aina vähän se riski, että sä et oikein tiedä, mitä sä saat, ja sieltä voi tulla ihan mitä vaan. Mutta mulla kävi siis niin järjetön munkki noiden mun 4 säkin kanssa. Mä tilasin siis 4, koska mä oon vähän överi. Ja ne oli oikeasti vaan, kun ne oli vaan $5 kappale. Mä tiesin, että jo pelkästään siis yhden... bagin arvo tulee olemaan jotain niin kuin 20 ja $40 väliltä, niin mä tiesin, että mä saan rahoilleni vastin, että vaikka sieltä ei tulisikaan mitään niin kuin valmiita kittejä. Mutta mulla kävi tosi iso munkki niiden pussien kanssa ja niitä tulee näkymään niitä kittejä sitten myöhemmin tänä vuonna. Musta ihan kuin mä voin sanoa, että tänä vuonna se ei ole enää ensi vuonna, koska nyt on jo 2020 ja tää intro on ihan sikapitkä. Niin siellä yhdessä säkissä oli tämmönen, tää on tämmönen jo talviteemainen, siellä on tossa arkissa, boksissa on joulukoristeita foilattuna ja sitten tossa on ilmeisesti jotain joululahjoja. Mutta tää on siitä hyvä, että mun ystävän pojalla on synttärit viikonloppuna, niin mä voin käyttää ton sinne ja mä jätän nää punaiset käyttämättä, mä voin säästää ne sitten, koska mun mielestä ne on tosi jouluset, noin punaiset. Mutta täällä on luistimet ja täällä on lumisia asioita, meillä ei siis ole senttiäkään lunta, meillä ei ole milliäkään lunta, meillä vaan sataa vettä ja tuulee. Tää on ihan hirveetä. Ja sitten seuraavassa säkissä, tai seuraavassa, jos se on toisessa säkissä, niin siellä tuli toinen arkki tähän. Ja koska mä oon nyt B6, niin tämähän on ihan riittävä. Täällä on glitterisuikaleit, näitä mä en käytä. Tehtävälistoi, puolibokseikin on muutamia ja lippuja ja kaikkea tämmöistä söpöä, mitä voi käyttää leijeröintiin. Ja sitten mä kaivon Stasheista Simply Gildedin holofoilattua valkosta washia, niin mä sanoisin, että tää on melko täydellinen setti tähän. Katsotaas noin. Joo, mä sanoin niistä kiteistä, että niitä tulee vähän lähemmäs. Tuonne 2. Noin. Niin niitä on tulossa, niitä kittejä. Mä sain yhteensä, mites mä sain? Mä sain tän kitin 2 sivua. Ja sitten mä sain, sit mä sain sen yhden B6-kitin, mikä oli siis, se oli ihan, mä olin ihan silleen, what? Tää on niinku yhdessä säkissä. B6-kitin ja sitten mä sain siihen sopivan alavashi-arkin siihen B6-kittiin, joka on siis alun perin tietenkin sit varmaan EC-kittiin, mutta koska ne nyt on samaa collectionia, niin ne sopii toistensa kanssa hyvin yhteen, niin mä pääsen sillä sitten, mä laitoin sen jonnekin keväälle, tonne meni nyt jotain karvoja. Mä oon niin kyllästynyt näihin kissan karvoihin. Mulla ei ollut tätä ongelmaa ennen kuin meille tuli kissoi. Ja
Ja sitten, joo, mä sain 2 kittiä, jotka siis jo itsessään yksi kitti, V6, on muistaakseni 10-12 dollaria. Niin jos miettii, että mä sain semmosen ja sitten mä sain ton 2 sivun tommosen minikitin, niin... Joo, ja sitten mä tilasin yhden ihan testiksi semmosen V6 mysterykitin, että kun hänellä oli ylijäämää, katsotaan tuolla, oli ylijäämää noista kiteistä, niin hän teki semmosia, se ei ollut täys hitti mun kannalta, koska se oli jenkkiteemainen, mutta se on niin nätti, että mä todellakin voin käyttää sen, niin kuin no problemas. Ja mä sain ihan sikana foilia, siis oikeesti mä suosittelen lämmöllä, että jos mietit, haluankohan mä tähän vetää tuota harmaata vai liilaa. Ehkä tuota harmaata vai en, mä haluan tuota liilaa, en, mä haluan harmaat. Kumpaa mä nyt laittaisin tähän? Mä jatkan tosta ihan kohta tosta aiheesta. Tää on niin jotenkin 50-50 tää. Mikä tässä? Hei, CD Stickersin kiteissä muuten pitää sanoa, sillä on liput täällä piilossa. Niitä on tosi vaikea nähdä välillä, mutta sillä on täällä tota ylänurkissa sitten tommoset liput, että jos joskus käytätte hänen kittejään. Mulle mä laitan tota harmaata, koska toi harmaa nyt on aika kiva. Ja mä en nyt voi lopettaa puhumista. Mulla ei edes ole päivien peitotarroja. Voi olla, että semmoset tulee tai sitten ei tuu. Se näkyy sit Instassa. Niin... Jos teillä on jotain kauppoja, mistä te tykkäätte, esimerkiksi just tämä Sadie's Stickers, jostain syystä nämä glitteri- tai foilisuikaleet ei ole täysin eeseen koksi millistä jää, niin kannattaa tsekkailla niitä grabbageja. Ne yleensä on oikeasti tosi halpoja. Ne maksaa $3 $12 yleensä. En ole nyt sata varmaan, onko nähnyt muun hintaisia. Ne grabbagit, ja niistä tulee oikeasti niin paljon tarroja siihen nähden, mitä sä oot maksanut niistä. Ja tosi monilla kaupoilla, niin niillä, kun niillä on ne, ne on oops-bägejä, ne on muka semmosia tarroja, mitkä on semmosia, mitä hän ei ole voinut myydä täydellä hinnalla. Esimerkiksi siis nämä 2 arkkia ovat Oops-bagista, ja mä en näe näissä mitään vikaa. Siis tossa mä näen yhden pienen mustan pisteen, mutta that's it. Tälleen niinku, tälle ei oikeasti, no okei, tossa on ihan pieni crackli, mutta siis 95% niistä tarroista, mitä mä oon saanut näistä päkeistä. Se ei tarkoita, että kaikki päkit, älkää nyt oikeasti, se ei tarkoita, että kaikki päkit, mutta 95% niistä päkeistä, mitä mä oon saanut, niin ne on ihan siis, niiden laatu on ihan täydellistä, niin se ei oo tota mitään vikaa niissä tarroissa sillä tavalla, että tota sä et pystyis niitä käyttämään, tai että sulla tulisi paha mieli niistä, tai mitään semmoista, niin kuin no way, no way. Niin tota, suosittelen ehdottomasti testaamaan. Tää viikko, mitä mä nyt tässä planneroin, niin tää on tosiaan se viikko, kun lapset menee takas kouluun. Mä oon niin innoissani tästä, koska mä en niinku oikeasti millään jaksaisi. Enää lapsia niin rupee olemaan niin tylsää jo, ja ne ihan selkeästi kaipaa sitä semmoista rutiinia. Me ollaan valuttu niin johonkin semmoiseen aikatauluun nyt tässä tämän viikon aikana, että tässä ei ole mitään mieltä enää, mutta ei se haittaa kyllä tää tästä. Okei, nyt mun täytyy laittaa tänne 2 lipulla. Keskiviikkona alkaa esikoisen yläasteelle hakeminen, ihan crazy. Ja sitten se vielä crazympi aukee toi nappulan eskariin hakeminen. Näin, mä merkkaan ne sit jollakin tarjolla, mä en aio niitä nyt etsiä. Ja sit vois laittaa tehtävälistan tänne keskiviikon loppuun, niin sitten jotakin tekiski ehkä. Mahdollisesti back to school. Katsotaas, millä sellaista mä merkkaisin sen. Mä ehkä laitan vaan jonkun tämmösen vähän pienemmän
Koska niillä ei ole mitään erikoisaikataulua, niillä on se niiden ihan perus. Aikataulu mä nyt nopeasti vaan tsekkaan sähköpostin ja katson, että koska alkaa nappulan kerho. Kun sillä menee aika samaan tahtiin toi poikien kanssa toi koulu, mutta mitenkäs sitten alkaa? Ei tässä. Kerrot alkaa 9. tammikuuta, eli siis tossa, torstaina. Okei, okay, eli nappulalla on ensimmäinen kerhopäivä torstaina. Ja torstaina sillä on 12.30 kerho. Mutta tehdään ne muistilaput uudestaan, okei. Okay. Laitetaan tonne päivän alkuun nyt sitten tehtävälista. Noin. Ja sitten merkataan se kerho. Mä voisin vaikka merkkaa sen tämmöisellä söpöllä lipulla. Noin. Mä luulen, että mun täytyy käydä kaupassa torstaina. Siihen mä voisin ehkä sit laittaa. Mä voisin laittaa tohon synttäripoikaa varten. Laittaa tämmösen pikkuboksin. Meillä ei mitään muuta ole tona viikonloppuna tai niinku tona päivänä, koska siihen menee kyllä varmasti hyvin aika. Kiva kun lentelet. Mä odotan lunta. Siis mua jotenkin ärsyttää, että ei ole mitään edes lumeen viittaavaa. Tai kun olisi edes pakkasta sen verran, että saisi jään tonne, koska mun lapset rakastaa jäällä olemista. Se on ihan niitten lempparia. Niin musta olisi oikeasti tosi tosi ihanaa, jos olisi se jää, että voisi olla luistelemassa. Mutta ei, mitenkään mä merkkaisin tän. Mä haluaisin, että ne olisi samalla tasolla. Mä en myöskään halua laittaa sitä ihan tuonne loppuun, koska mä haluan laittaa sen tonne. Ja sitten sunnuntaille menee tämmönen boksi, mihin pystyy tuohon boksin keskellä vielä merkkaamaan jotain, että jos tulee jotain ekstraa vielä niin kuin ton yhden lisäksi. Alright, tuolla on ton mun esikoisen toi parent teacheri. Jepa jee. Se on kyllä. Se on nyt se, että tsekataan, että miten siellä on toi kutosluokka mennyt. Jos mä otan sen vaan noin, niin mä merkkaan sen tohon. Mä voisin ehkä laittaa siihen tommosen, että mä voin siihen laittaa joku leijeritarran. Okei, tehtävälista maanantaille. Tohon noin, koska pitää tehdä varmasti asioita. Ja kahvi maanantai. Mun mies tuli kotiin eilen, joo. Ja sillä oli kädessä laatikko. Ja siinä laatikossa luki Nespresso. Voitte kuvitella mun ilmeen. Hän osti meille Nespresso-koneen. Se tekee maitovaahtoa se kone. Se on aika ihana. Siis niin ihana. Ja kun mä oon saanut tämän videon kuvattua, niin voitte arvata, mitä mä teen. Arvasit oikein, jos arvasit, että menen tekemään kahvin. Mä oon siis vieläkin vähän järkyttynyt, mutta oon me siitä jo pitkään puhuttu, mutta sitä päätti yllättää tälleen. jotenkin niin koomista, kun joulun jälkeen hän käy hakemassa, mutta se oli niin hyvässä tarjouksessa, ettei sitä voinut enää ohittaa. Ja hän tuli sitten sekas kotiin. Okei, mä laitan tän tänne näin. Mä voin merkkaa siihen jotain. Musta tuntuu, että mun täytyy vielä tsekkaa noi poikien kokkikerhot, että onks mahdollisesti sellaisia täällä alkamassa. Että niitä voisi sitten ehkä mahdollisesti merkata tänne viikolle. Mä oon vähän nyt epäjärjestelmällinen kaikkien näiden asioiden suhteen, koska mä voin olla. Siksi. Okei, katsotaan, jos mä laittaisin vaikka tohon. Ja sit mä saan. Mut ei, sit se on väärin päin. No sit mä merkkaan tossa sen toiseen suuntaan. Okei. No niin. Tilanne ratkaistu. Mä haluan kyllä tän vielä. En. Kyllä mä laitan sen tohon noin. Ihan sama. Noin. Adoin!
Siis mä oon valmis ja toi näyttää 15 minuuttia. Tää on se, kun tekee oikeesti. Eikö vaan jumita. Tosta vois kyllä laittaa vielä yhden tommosen leijeröintitarran. Mä siis tykkään laittaa tohon siihen viereen sitten. Että ties nää tohon viereen semmosen jonkun tarran. Niin sit se antaa vähän jotain semmoista kivaa, ekstraa. Joo, alright. Tää oli ihan siika nopea video, koska kun on niin vähän tarroja, että sun on pelattava sillä, mitä sulla on. No, siinä näkyy siis foilia on, ja jos tän myötä vaikka luntakin tulisi, koska ihan oikeasti. Tai edes pakkasta, että saisi sitä jäätä tonne, mutta. Ja sitten, voisi teippiä. Tuossa on nyt ne tarrat, mitkä säästyy nyt sitten varmaan ensi joulun aikaa. Mä luulen, että mä käytän nää. Mulla on kumminkin kaksi settiä tuossa noita glitterisuikaleita. Ja sit täytyy katsoa jotkut semmoset valkeat tai jotain punaisia bokseja tai jotain. Ja sitten mä pääsen tekemään tämmöisen. Joo, kyllä mä teen sillä lailla. Se on tosi hyvä. Et tipu, nyt pysyy jossakin. Noin. Alrightos. Kiitos seurasta ja mä oon pahoillani, että nyt oli kauhean jotenkin hätäisen oloinen, koska mulle ei mennyt edes 17 minuuttia. Mutta kai mä nyt sain kaiken tärkeän oleellisen tänne laitettua ja puhuttua, niin tällä mennään ja me nähdään taas seuraavan videon parissa hyvin pian. Toivottavasti on taas vähän semmoinen löysä olo, mutta nähdään taas. Heippa!